Hyvää iltaa, hyvät ihmiset. Lämpimästi tervetuloa tänne Vandasiin ja kiitos Vandasille, että me olemme saaneet tämän tilaisuuden täällä järjestää. Tämä on aina mukava paikka tämmöisiä järkätä. Ja muistutan, että tuossa on toi tiski auki, että sieltä saa kyllä ihan ostaa tavaraa ja yrittää pitää pystyssä paikallista ravintolayrittäjää. Tämä on New York Times-lehden ja Myyrmäki-seuran järjestämä tilaisuus. Mun nimeni on Suve Pääsukene ja tuossa vieressäni on Elina Iialainen. Toimimme vähän niin kuin molemmissa tätä järjestävissä tahoissa. Ja me ollaan kutsuttu tänne paneeliin ei suinkaan kaikkia länsivantaalaisia ehdokkaita, vaan eri puolueista sellaisia henkilöitä, jotka ovat nyt tällä meneillään olevalla vaalikaudella Vantaan kaupunginvaltuutettuja ja jotka meidän havaintojemme mukaan ovat olleet aktiivisia koko vaalikaudella Myyrmäen ja Länsi-Vantaan asioissa, eikä pelkästään niin, että he olisivat aktivoituneet pari viikkoa sitten, kun vaalikampanjat ovat lähteneet käyntiin. Muitakin samanlaisia ehdokkaita varmaankin täällä on, mutta jos meillä olisi taas 15 ehdokasta, niin me oltaisiin vielä aamullakin täällä. Pitämättä puheitta mennään siihen, että meillä on täällä Ulla Kaukola, SDP, Kai-Ari Lundell, perussuomalaiset, Mikko Viilo, vihreät, Siri Ahokas, kokoomus ja Elina Nykyri, vasemmistoliitto. Ja nyt mä annan puheenvuoron Iialaisen Elinalle, joka rupeaa tykittää semmoisia nopeita kysymyksiä. Kiitos ja tervetuloa munkin puolesta. Aloitetaan vähän tämmöisillä noppikysymyksillä. Ensimmäisenä tulee itse asiassa nyt numerokysymys, joten saatte näyttää sormillanne. Vaihtoehtoja on 3. Montako katua tai tietä ylittää Vaskivuoren tien? Annan teille vaihtoehdot 0, 1 vai 4. Kyllä. Montako katua tai tietä ylittää Vaskivuoren tien? Kajari vastaa 2, kun vaihtoehdot oli 0, 1 ja 4. Ei vaan lasketa ylikulkuja. Ainoa oikea vastaus on 1. Vantaanlaakson tie, joka ei vaihda nimeä. Kaikki muut vaihtaa nimeä siinä ylittäessään. Kyllä. Sitten nyt mennään punainen vihreä, eli punainen ei, vihreä kyllä. Myyrmäen ali- ja ylikulut pois. Otettaisiinko Myyrmäestä ali- ja ylikulut pois? Se tarkoittaa ei. Olette harvinaisen yksimielisiä. Seuraava on tilastokysymys. Joulukuussa 2024 Vantaalle ulkomailta muuttaneista suurin osa tulee Aasiasta. Kyllä vai ei? Olette hyvin tietoisia. 40% silloin tänne muuttaneista on tullut Aasiasta. Jos olisit päättämässä Kaivokselan vesitornin kohtalosta, äänestäisitkö puolesta vai vastaan? Eli vihreä puolesta tai punainen puretaan. Kiitos, tässä olikin vähän hajontaa. Pitäisikö luovien alojen ja kulttuurin työpaikkoihin panostaa Myyrmäessä enemmän kuin muualla Vantaalla? Kiitos. Myyrmäen suuralueella seuraavissa kaupungin osissa yhden hengen taloudet ylittävät yli puolet talouksien määristä. Eli onko seuraavissa kaupungin osissa yhden hengen talouksia enemmän kuin puolet kaikista talouksien määrästä? Kaupunginosat ovat Hämeenkylä, Myyrmäki, Kaivoksela ja Martinlaakso. Kaikkiin on sama vastaus. Kyllä ylittää. Mä arvan, että tässä oli sen takia vähän, koska se Hämeenkylä varmasti vähän, mutta koska Hämeenkylä sisältää myös esimerkiksi Pähkinärinteen, niin se varmaan vetää sitä tilastoa johonkin suuntaan. Niin, Pähkinärinne ei ole kaupunginosa, vaan
osa Hämeenkylän kaupungin osaa. No, tämä on sitten knoppitieto. Saa huutaa. Missä kaupungin osassa on eniten nelihenkisiä perheitä Myyrmäen suuralueella? Sanokaa, heittäkää nyt jotain. Tai Askisto. Sitten saatte näyttää taas sormilla. Montako pientaloa Myyrmäen kaupunginosassa? Kyllä, Myyrmäen kaupunginosassa pientaloa tarkoitetaan nyt omakotitaloa tai erillistaloa. Taloa. Omakotitalo tai erillistalo? Ei, rivitaloja ei lasketa. No, mutta nyt tässä mennetään. Omakotitalo tai erillistalo? 0. Myyrmäen kaupunginosassa pientaloa. No nyt kysytään sitten sellaista, että tämä liittyy työpaikkoihin. Vielä vuosituhannen vaihteessa Myyrmäestä löytyi aika vahva insinöörialan työpaikkojen klusteri. Täällä oli projekti-insinöörit, Imatran Voima ja rakennustoimisto Puolimatka, Armas Puolimatka. Vuosien 2001 ja 2020 välillä Myyrmäen työpaikoista katosi 30%, mutta avoimen sektorin yksityisten yritysten työpaikoista peräti 55%. Pitäisikö teidän mielestä Myyrmäkeen saada lisää työpaikkoja? Millaisia, mihin ja miten? Ja Ulla aloittaa. No olipas tykitys. Siis pitäisi ilman muuta saada, ja siinähän meillä nyt on kyllä koko Vantaalla tekemistä, että kun nämä työllisyyspalvelut nyt siirtyivät kunnan vastuulle, niin meillä on yhä suurempi vastuu löytää ihmiselle työpaikkoja ja juuri niille vantaalaisille työpaikkoja. Minkälaisia? Pitääkö nyt polutkin nimetä erikseen? Ei kykene noin vaikeeseen. No vastaan, että kyllä me tämän eteen teemme töitä, pitää saada. En osaa nyt ihan täsmentää minkälaisia. Me tarvitsemme erilaisia työpaikkoja, koska meillä asuu kaupungissa erilaisia ihmisiä. Siis sekä alemman koulutustason työpaikkoja että sieltä ylöspäin, siis kaikenlaisia työpaikkoja. Vantaahan on ollut tämmöinen niin kuin logistiikka-alan keskus oikeastaan, plus sitten rakennusala työllistää tosi paljon. Niitä me tarvitaan, koska juuri niiden alan ihmiset ovat tällä hetkellä työttömänä, mutta me tarvitaan kaikenlaisia, koska meillä on kaikenlaisia ihmisiä. Ilman muuta tarvitaan, mutta ongelmahan on se, että ei meillä yritystontteja täällä ole, joten yritykset pitäisi sijoittaa nykyisiin taloihin. Jos kuvitellaan, että tuo iso myyri jäisi tuohon pystyyn, niin siihen voisi aivan hyvin tehdä jonkinlainen basaari, koska täällä on hyvin paljon maahanmuuttotaustasta yrittäjähenkistä porukkaa, niin sinne vaan basaaria. Kiitos. Siis ilman muuta pitää, se täytyy sanoa, että Länsi-Vantaan työpaikkatilanne ei ole ihan niin huono kuin Myyrmäen kaupunginosan, että tässä liepeillä Vantaanlaakso, Martinlaakso on jopa lisääntynyt, itsekin on töissä yhdessä niistä, mutta ilman muuta pitää ja miten, niin meillä on tälläkin hetkellä Myyrmäen virallisena visiona olla tämmöinen osaamisen ja innovatiivisen yrittämisen ja startuppien keskus. Se ei vaan ole niin kuin millään lailla liikkunut eteenpäin. Meillä on kaavatyönä tämmöinen New York Business Avenue kesken, jossa tätä asiaa tarkastellaan. Ja mä en tajua, mikä siinä maksaa, miksei sitä tule, mutta ehkä se nyt vielä tässä lähiaikoina saadaan eteenpäin. Metropolia on meillä semmoinen helmi, jonka ympärille ja sitä laajennetaankin. Se vaan niin kuin ei näy tässä vielä niin kuin tarpeeksi sillä kuin pitäisi. Kiitoksia. Joo, toivottavasti mun ääni kuuluu. Mä pahoittelen, joudun pitämään hengityssuojaan tässä sisäilmaesteellisyyden vuoksi. Mutta joo, kyllä ehdottomasti pitää. Tämä on ollut Myyrmäen alueen asia jo pitkään. Tästä on niin kuin moneen otteeseen keskusteltu näistä työpaikkojen riittävyydestä.
Ja itse ajattelen näin, että kun me saadaan tämä keskustan kaavoja etenemään, niin mä oon aina itse toivonut, että me pystytään pitämään täällä kivijalkaliikkeitä ja toivon, että tulee sellaista kahvilaa, ravintolaa, yritteliäisyyttä lisää kaupungin osaan. Ja sitten tietysti tämä joskus tulevan Myyrmäki-talon myötä toivon, että siitä tulee sellainen vetovoimainen, ehkä jopa lumovoimainen kohde, joka vetää tänne meille myös, niin kun, ei pelkästään, että me asukkaat voidaan käyttää sitä, vaan myös, että meille tulee tänne muualta porukkaa Myyrmäkeen viettämään aikaa ja heitä varten sitten myös tämmöisiä palveluita. Ja sitten tämä Myyrmäen alue, kun on tämmöinen Vantaan kulttuurikeskittymä, niin sen myötä tietysti toivon, että täällä taide ja kulttuuri elää niin kuin täällä on saatu se elämään tähänkin asti, ja tälle mä todella paljon toivon jatkumoa, kuin myös sit laajemmin esimerkiksi tälle katutaide-skenelle, joka elää täällä vahvasti, ja mä näen, että se on semmoinen niin kuin Myyrmäen vetovoimatekijä. Joo. Sitten tietysti varmaan, niin kuin tässä kollega Viilo sanoi, näistä oppimisen poluista, mitä Myyrmäessäkin on, niin niiden vahvistaminen on tietysti täällä alueella tärkeää. Joo, ei voi muuta kuin yhtyä siihen, että totta kai pitäisi saada lisää työpaikkoja tänne Länsi-Vantaalle ja Vantaalle kaiken kaikkiaan. Ja meidän pitäisi tätä eriarvoisuutta alueiden välillä purkaa ja hyvinvointia parantaa turvallisuutta, että tämä olisi niin kuin elinvoimaisempi ja pito- ja vetovoimaisempi tämä alue. Ja tosiaan näitä kivijalkaliikkeitä tarvitaan, kun tämä kaava etenee. Ja kulttuuri ja taide on myös tärkeitä asioita ja tarvitaan ihan kaikenlaisia työpaikkoja. Älä anna Elina sitä mikkiä pois, saat vastata seuraavaan kysymykseen, mutta sitä ennen niin taas punainen ja vihreä lappu. Pitäisikö kaupungin teidän mielestänne säädellä sitä, että uusiin taloihin, joita tänne koko ajan rakentuu, niin jatkossa pitäisi rakentaa sellaisia kivijalkatiloja, että se olisi edellytys rakennusluvan saamiselle, jotta niihin tulisi yrityksiä tai kenties työpaikkoja? Ajattelen tätä keskusta-aluetta ja punainen tarkoittaa, että ei pidä säädellä, vihreä tarkoittaa, että voisi säädellä. Aika yksimielistä. Kai Ari Lundell ei ehkä ihan osaa sanoa tai sanoo sekä juu että ei. Mutta mennään eteenpäin. Siri Ahokas nosti tuossa tuon kaupunkikulttuuritalo-asian esille. Niin pitäisikö sitä teidän mielestä sitä Myyrmäki-taloa, pitäisikö se purkaa kokonaan ja rakentaa ihan uusi, vai pitäisikö sitä laajentaa? Sehän ei ole kovin vanha rakennus. Nyt he on nostaneet jo vihreän. Päätetään nyt niin, että vihreä kai tarkoittaa, että purkamista. Okei. Vihreä tarkoittaa, että puretaan kokonaan ja rakennetaan aivan uusi. Punainen tarkoittaa, että pyritään säilyttämään jokin osa siitä vanhasta ja laajentamaan sitä. Tämä saattoi olla vähän hankala kysymys, mutta mennään eteenpäin. Julkinen kaupunkitila, kuten esimerkiksi Paalutori, niin sen kunnostusta on nyt kaupunki halunnut lykätä siihen saakka, kunnes ne ympäröivät uudisrakennukset, eli opistotalo, nykyään kulkee nimellä Oivallusten talo, ja sitten kaupunkikulttuuritalo, joka on siis Myyrmäki-talo, jota kutsutaan sitä uudisrakennusta tai laajennusta Elämysten taloksi. Niin sitten vasta kun ne on valmiit, niin Paalutori olisi kunnossa. Onko tämä oikea linja vai pitäisikö se Paalutori saada nyt edes tilapäisesti jonkinnäköiseen kuntoon? Vihreä on, että nyt pitäisi saada kuntoon.
Tarkoitus on kyllä korjata paalutori ennen kaupunkikulttuuritalon rakentamista. Että koska se pitää ensin vahvistaa, eli 2628 opistotalo, sitten paalutorin vahvistus ja sen jälkeen, kun kaupunkikulttuuritalosta tiedetään, mitä sille tehdään, niin sitten paalutorin korjaus. Niin, just näin se on. Joo. Niin mullakin. Pitäisi saada kuntoon heti on vihreä, eli siis edes jonkinlaiseen kuntoon. Joo, okei. Tämä on liian vaikea kysymys. No sitten, Myyrmäen kaavarunko on suunniteltu alun perin vuonna 1968, ja siinä on ollut lähtökohtana se, että jokaisesta korttelista toiseen on mahdollista kulkea ylittämättä ajorataa katutasossa, eli siis yli- tai alikulkuja pitkin. Nyt näissä uusissa hankkeissa niitä on esitetty poistettavaksi, tai oikeastaan niitä ei ole edes esitetty, vaan ne on ajateltu, että ne vaivihkaa vain poistuvat. Esimerkiksi Ojaharrinne 4, eli se Kelan talo tai Myyrmäen huollon talo, niin sen kaavassa ei kerrottu, että siitä aiotaan ympäriltä poistaa ylikulkusillat, vaan se selvisi vain havainnekuvista ilman selityksiä. Onko tämä teidän mielestä oikea linja, että siirretään kaikki jalankulku katutasoon? Punainen on ei ole oikea linja. Kaikki on harvinaisen yksimielisiä, kiitos siitä. No sitten, pienituloisempaan 1/5 kuuluvan väestön määrä on kasvanut vuosien 2001 ja 2021 välillä yhteensä 10 prosenttiyksiköllä, ja suurituloisimpaan 1/5 kuuluvien osuus on vähentynyt 7 prosenttiyksiköllä. Samaan aikaan valmistuneista uusista asunnoista 71% on ollut yksiöitä tai kaksioita. Oletteko tyytyväisiä Myyrmäen kehitykseen, ja mikäli ette ole, niin mitä pitäisi tehdä? Ja nyt siis punainen on se, että ei ole tyytyväinen siihen kehitykseen. Tästäkin olette yksimielisiä. Sitten Elina, mitä sun mielestä pitäisi tehdä tälle asialle? No, meidän pitäisi tätä viihtyvyyttä ja parantaa ja eriarvoisuutta purkaa täällä. Ja kaupungin pitäisi olla enemmän läsnä täällä. Me tarvittaisiin enemmän nuorisotyötä, etsivää nuorisotyötä vielä lisää. Ja nuorisotilojen pitäisi olla auki kaikkina päivinä. Nythän ne on silleen, että ei ole ihan joka päivä auki. Ja kirjastojen aukioloaikoja pitäisi myös laajentaa. Ja Koivukylässähän on hyvät kokemukset siitä iltaolkkarista, eli tämmöisestä kaikille avoimesta iltatoiminnasta. Niin täälläkin pitäisi kokeilla semmoista. Ja tosiaan niitä työpaikkoja tarvitaan täällä lisää, että saadaan monenlaisia ihmisiä tänne asumaan. Kiitoksia. Joo. Mä varmaan itse katson vähän ruusunpunaisin silmin Myyrmäkeä, kun olen tänne syntynyt. Ja tämä on mulle kauhean tärkeä paikka. Ja toki niin kun nähnyt Myyrmäen muutoksen, vaikka välillä on käynyt asumassa vähän muuallakin, mutta mun perhe on täällä niin kuin 3. polvessa jo asutaan. Ja mä ajattelen niin, että mun mielestä ehkä yksi niin kuin semmoinen tärkeä lähtökohta olisi, että me saataisiin parannettua Myyrmäen mainetta. Hirmu usein joutuu lukemaan siitä, että Myyrmäessä on se ja tämä ja tuo huonosti. Kun minun mielestä Myyrmäessä on tosi paljon niin kuin asioita, jotka on hirveän hyvin. Ja itse koen asun tuolla vanhan Myyrmäen puolella, jossa sitä tilaa on, jossa on isot asunnot ja isot pihat lapsiperheille. Edelleen täällä Myyrmäessä elää sellainen yhteisöllisyys, joka oli silloin, kun mun vanhemmat on tänne 70-luvun alussa muuttaneet. Et edelleen katsotaan naapurin perään, jos ei ole sirkkarouvaa näkynyt pariin päivään, niin käydään pimpottelemassa ovikelloa ja hoidetaan naapurin lapset ja kierrätetään tavarat ja pidetään pihatalkoita ja grillataan pihassa.
mä toivon, että muutkin taloyhtiöt on tällaisia kuin mun niin kuin kotipaikka. Ja että mä pidän niin kuin siitä Myyrmäestä. Ja mä toivoisin, että me niin kuin, Myyrmäki on ollut sellainen paikka, jossa on voitu hyvin. Ja täällä on itse asiassa ollut aika semmoista, niin kuin, jos tulotasosta puhutaan, niin keskiluokkaista väkeä asunut. Mä haluaisin, että me jotenkin pidettäisiin siitä kiinni. Tai ei nyt ehkä palata mihinkään vanhaan, se ei ole varmaan mahdollista, mutta tavallaan otettaisiin kiinni siitä myyrmäkeläisestä yhteisöllisyydestä ja mainostettaisiin sitä. Joo, mä näytin punaista tuohon kysymykseen lähinnä siitä syystä, että se koski tätä asuntojakaumaa, niin siltä osin punaista. En mä noin niin kuin yleisesti ehkä yhdy siihen, että asiat nyt olisi jotenkin ihan päin prinkkalaa. Mä oon asunut tuosta 200 metriä tonne päin nyt 12 vuotta muistaakseni ja hyvin olen viihtynyt ja viihdyn nytkin. Mutta mitä nyt sitten pitäisi tehdä, niin mun tässä Myyrmäki-suunnitelmassani on sellaisia komponentteja, mistä nyt on jo puhuttukin, että lyhyellä aikavälillä täytyy laittaa näitä turvallisuus- ja siisteysasioita kuntoon. Sitten meillä on näitä vetovoimahankkeita, mitä on tässä jo sanottukin. Sitten yksi tosi tärkeä asia, Ulla varmaan nostaa tuon hyvän aloitteensa, minkä teki, mutta siinä aloitevastauksessa, joka koskee just tätä Myyrmäen turvallisuusasioita, niin ja siisteys ja näin, niin kaupunki nimenomaan vastaa, että tämmöisen niin kuin alueellisen yhteistyöelimen ja alueellisen koordinaation puute niin kuin on niin kuin haitannut tätä kehitystyötä, ja siinä puhutaan eri viranomaisista, mutta sitä tarvittaisiin myös niin kuin yhdistysten ja päättäjien välillä ja asukkaiden välillä, niin se olisi mun mielestä semmoinen niin kuin seuraava semmoinen juttu, mikä oikeasti tarvitaan uutta. Ja kyllä Vantaalla on segregaation ehkäisyohjelmaa ja semmoisten puitteissa on kyllä tulossa hyviä uusia juttuja. Sitten ehkä semmoinen, kun katsotaan vielä pidemmälle, niin mä näen, että se on ehkä joskus 5-15 vuoden päästä on semmoinen niin kuin seuraava iso rakentamiseen perustuva kasvuspurtti, että siihen meidän pitää olla valmiina ja niin kuin ohjata sitä sellaiseen suuntaan, mitä halutaan. Kyllähän meillä Myyrmässä on löysät housussa kerta kaikkiaan. Tätä kehitystä on hirveän vaikea pysäyttää. Jos lähtee liikkeelle tämä rulla, niin se rulla jatkuu. Ja jos ajatellaan koko Vantaan kehitystä, se on samanlaista. Tänään Timo Aro, Suomen johtava kuntatutkija, esitti taas lukunsa. Vantaa on kuntien välisen nettomuuton ykkösluuseri. Eli me emme saa muualta kuin ulkomailta tänne muuttajia. Ja kierre on silloin valmis. Täällä Myyrmäessä ainoa, mikä oikeastaan voi auttaa, on koulutus. Ja nyt on hienoa, että tuo Ojahan koulu tuohon tulee. Se helpottaa Kilterin, Uomarinteen ja Kaivoksella koulun tilannetta. Ja tätä kautta sitten kasvatetaan lapsia, oli ne sitten minkä maalaisia tai värisiä tahansa. Ja noin se homma toimii. Ei ole mitään muuta oikotietä. Kaupunginjohtaja viime viikon talousseminaarissa näytti aika karmeita lukuja Vantaan kaupungin kehityksestä. Talousluvut olivat hirvittävän huonoja. Otetaan 50 miljoonaa, joudutaan ottaa heti kättelyssä tässä lisää lainaa. Ja tänne esimerkiksi, mikä voi teidät monet yllättää, että kaupunkiin muuttajista huomattava osa tulee suoraan kortistoon. Eihän tämmöinen kehitys ole hyvä kehitystä. Me häviämme naapurikunnille. Emme voi nostaa veroäyriä. Jos me sen virheen teemme, se on aamen. Jaha, sieltäpä tuli tekstiä. Mun tarvii nyt, ei se kyllä ihan totta ollut. Mikäli meidän oma suhtautumisemme rakkaaseen kaupunkiimme on tämän kaltainen, niin mä ihmettelen oikeasti. Koska Vantaalla ja Myyrmäellähän on ihan oikeasti kaikki edellytykset
niin kuin olla todellakin ihana ja mainio kaupunginosa. Mä sanon, että Myyrmäellä on parhaimmat edellytykset koko Vantaalla. Meillä on ihan mielettömän hieno ensinnäkin toi koko asemakaava, kun te ajattelette, että tuossa on Paalutorilta lähtevä raitti tonne kauas saakka, ja sen ympärille ovat kerääntyneet kaikki niin kuin meidän palvelut. Aivan loistava paikka. Ja se, mikä tällä hetkellä, mille Vantaan kaupunki ei voi mitään tällä hetkellä, on se, että ihmisillä menee tässä yhteiskunnassa huonosti. Meillä on työttömiä enemmän kuin milloinkaan. Ja meillä on maassa hallitus, joka on vielä leikannut ihmisten sosiaaliturvasta ja työttömyysturvasta. Ja se näkyy oikeasti tuolla meidän kadulla. Se aiheuttaa ihmisille sen, että siellä heikoimmat sortuvat käyttämään päihteitä, jos elämässä ei ole niin kuin, toivoa. Eli sitä toivoahan meidän pitää ihmisille saada. Mutta tämmöisinä niin kuin yksinkertaisina asioina, joita olen yrittänyt viedä kovastikin eteenpäin, niin on tämä siisteys. Me olemme jo tässä tämän kauden valtuustostrategiassa muun muassa sopineet siitä, että koko kaupunkiin, ei vain Myyrmäkeen, perustetaan tämmöiset kunnossapitotiimit. Niitä on nyt tässä odotettu 3 vuotta, ja viranhaltijoilta ei ole tullut minkäänlaisia esityksiä, että mitä nämä kunnossapitotiimit ovat. Me ollaan tämän vuoden budjettiesitykseen kirjoitettu, tai siis budjettiin sovittu, että nämä kunnossapitotiimit aloittavat toimintansa vuonna 2025, mutta yhä vieläkään ei ole tietoa, mitä niillä tarkoitetaan. Ja tosiaan siisteys ja kunnossapito on ihan ehdottomasti saatava kuntoon. Sittenhän meille tuli hyviä uutisia, kun mainitsin myös näistä päihdeongelmista, niin Diakonissalaitoshan ilmoitti viime viikolla, siitä on tänään tullut Vantaan Sanomienkin juttu, siitä, että ne laittavat omaa rahansa 3 miljoonaa sekä Helsingin alueella johonkin kohteeseen että Myyrmäkeen, jolla erityisesti tehdään sit niin kuin nuorten parissa niin kuin ennaltaehkäisevää päihdetyötä. Ja se on ihan niin kuin iso asia. Me kaivataan muutenkin tuon Vantaan ja Keravan hyvinvointialueen kanssa yhteistyötä, koska luitte varmasti myös sen, että Popolo on nyt loppumassa, eli tämä mielenterveyskuntoutujien työpaikka, jossa on 80 mielenterveyskuntoutujaa käynyt kuitenkin vuoden aikana. Ja siis turvallisuuttahan sekin on, että meidän niin kuin pahoinvoivilla ihmisillä on paikka, jossa olla. Ehkä mä jätän tähän, kun sanottiin, että 3 minuuttia oli maksimi, niin voisin jatkaa varmaan esityksen verran. Joo, Mikko tuolla kovasti viittoo, niin annatko mikin hänelle? Joo, kiitos. Hyviä asioita tuli ja Kaitsun osalta yhdyn täysin siihen koulutusasiaan, mutta sitten ehkä tämmöiseen kierre on valmis -tyyppiseen ajatteluun, mikä on niinku tosi vallitsevaa, tai siis ei vallitsevaa, vaan sillain niinku pieni harva joukkosesta ihmisestä nousee aika paljon sitä ääntä, niin mä siihen haluaisin sanoa, että no ei me nyt tällaiseen voida niinku tyytyä, ja mun mielestä Siri viittasi hyvin siihen, että tarvitaan positiivisempaa, ja Ulla. Mä haluaisin kertoa, mä olin lauantaina, tapasin yhden Malmilla asuvan trendikkään kaupunkilaisen, ja puhuttiin sitten Vantaasta, ja kun sanoin, että on Myyrmäestä, niin se sanoi, että että jos hän muuttaisi Vantaalle, niin muuttaisi ilman muuta Myyrmäkeen, että kun täällä on semmoinen kunnollinen keskusta, niin kun se oli mulle semmoinen tosi terve ja vähän sitä vaihtelua siitä, että se voi myös nähdä toisin. Annatko Elinalle ensin? Elina pyysi ensin puheenvuoroa, sitten Siri. Joo, mä käyn yhden siihen, että olisi asiat huonosti täysin, vaan nimenomaan kyse on siitä, että ihmiset voi huonosti ja siihen pitää puuttua. Ja yhdyn siihen, että pitäisi hyvinvointialueen kanssa tehdä paljon tätä mielenterveys- ja päihdetyötä, ja se Popolo pitäisi kyllä avata uudestaan. Pitää tehdä aloite siitä meidän yhdessä puolueiden, että se saataisiin toimimaan taas hyvinvointialueella, ja muutenkin sitä etsivää päihdetyötä ja matalan kynnyksen päihde- ja mielenterveystyötä. Siihen pitäisi hyvinvointialueen panostaa. Ja itse olen asunut täällä vuodesta 2010, niin kyllä mäkin olen viihtynyt tosi hyvin, ja ainakin siellä meidän talossa ja pihoilla on ihan rauhallista ja mukavaa asua, että tykkään tästä seudusta kyllä, ja meillä on paljon tosiaan potentiaalia, niin kuin tässä te sanoittekin. Kiitos. Sitten Siri. Ja nyt mä pyydän, että olette aika lyhyitä. Joo, yritetään olla. Meillähän on esimerkkejä siis esimerkiksi Helsingistä siitä, miten jonkun tietyn alueen
koko kehitys on saatu käännettyä. Niin kuin toi Myllypuro Helsingissä tekemällä nimenomaan paljon töitä niiden paikallisten investointien kanssa, että sitä on, ja samoin mitä Ulla puhuu tästä siisteydestä, niin kun rakennetaan uutta, niin silloinhan rakennetaan uutta muutakin infraa, tiet ja puistot ja kadut ja muut, ja sitten on tehty sellaisia uusia palveluita tuotu alueella, jolla koko alue on saatettu muuttumaan. Ja sitten tietysti Kaijari on ihan oikeassa tässä työttömyysasiassa, että sehän on sellainen asia, mitä meidän pitää niin kuin Vantaalla ylipäätään taklata. Meidän täytyy onnistua työllisyyden ja kotoutumisen hoidossa. Että ne on semmoiset musta ihan tämän valtuustokauden ihan avainasiat. Me saadaan ihmiset töihin, me saadaan esimerkiksi maahanmuuttaneet naiset mukaan meidän yhteiskuntaan ja töihin, pois sieltä kotoa oppimaan suomen kieltä ja mukaan yhteiskunnan toimiin. Anna Kaijarille sitten se. No, mä lupasin Ullalle jo myöskin. Siis mäkin vastaan, että ylipäätään kannattaa aina katsoa tilastoa. Mä rakastan tilastoja. Ne eivät siis mairittele tällä hetkellä. Silloin tämän tilaston kääntäminen, ei se tule viihtyisyydellä tai millään tällaisella pikkujutulla. Mä itse olin Tukholmassa muutama vuosi sitten ja tein toiviomatkan Rinkepyyhyn. Ja siellä Ruotsissa Tukholmassa panostettiin paljon Rinkepyyn viihtyisyyteen. Esimerkiksi Rinkepyyn metroasemaan. Mun mielestä se on Tukholman hienoa. Ei se mitään poista. Kyllä ne ongelmat on paljon syvemmällä. Joku graffiti tai puska tai mikä muu pikkuviihtyisyys ei ratkaise näitä asioita, jos on rakenteellisia vikoja. No ihan pakko kommentoida. Meillä ei ole rakenteellisia vikoja, Kaijari. Me käymme näin, yleensä valtuustossakin me istutaan aina syömässä ja käymme aika koviakin keskusteluita, että olemme molemmat tähän tottuneet ja hyviä kavereita siltä osin. Tiedän, että Kaijari haluaa myös kärjistää asioita. Mutta kyllä mä teille sanon sen, että miettikää, siis Vantaan työttömyys on tällä hetkellä 14%. Meillä on 18 000 työtöntä ihmistä, joista 1/3 on pitkäaikaistyöttömiä. Ja meillä on oikeasti todella niin kuin kova homma saada näille ihmisille töitä, niitä työpaikkoja ja koulutusta, koska esimerkiksi viime vuonna kaupunki joutuu maksamaan, jos ihmiset ovat työttöminä, niin tämmöisiä sakkomaksuja. Ja viime vuonna nämä sakkomaksut olivat jo 30 miljoonaa euroa siitä, että ihmiset ovat työttöminä. Ja meidän pulmana on se, että kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, niin silloinhan lentoliikenne sakkasi ja loppui. Ja kaupunginjohtaja on aina käyttänyt semmoista vertausta, että 1 miljoona matkustajaa lentoasemalla tarkoittaa 1000 työpaikkaa. Niin meidän pulmana on se, että kun meillä niitä työpaikkoja on siellä lentoasemalla, tai olisi niin paljon, niin meiltä puuttuu nyt oikeastaan 5000 työpaikkaa tämän sodan vuoksi. Ja sitten toinen iso asia, miksi meillä on pahoinvointia ja työttömyyttä, on rakennusalan lama. Koska suurin osa vantaalaisista työttömistä miehistä, ne ovat rakennusalan työttömiä. Kiitos. Mennään ihan toiseen asiaan. Louhelan päiväkodin tonttia. Aluearkkitehti on kaavaillut, että sitä suurennetaan, laajennetaan siten, että Louhipuistosta säilyisi suunnilleen 1/3. Kaavatilaisuudessa ei kerrottu, että samaan aikaan kaupungilla on toinen hanke, joka koskettaa sitä Louhipuistoa, eli siihen jäljelle jäävään 1/3 on tulossa ainakin nykysuunnitelmien mukaan metalliaidoin aidattu leikkipaikka, jota Louhelan asukkaat eivät tarvitse, koska Louhelan pihat ovat sen tyyppisiä, mitä Siri tuossa äsken kuvaili eräistä myyrmäkiläisistä pihoista. Eli niissä on jo omat hienot leikkipaikat, yhdessä esimerkiksi jopa koripallokenttä. Ja nyt Louhelan asukkaat on kovasti kiihtyneitä tästä suunnitelmasta. Pitäisikö teidän mielestänne antaa sen
louhipuiston siitä hävitä päiväkodin laajennuksen tieltä vai pitäisikö se puisto säilyttää? Vihreä säilytetään, punainen laajennetaan päiväkotitonttia. Vihreä, että louhipuisto säilytetään ja päiväkodin tonttia ei laajenneta. Mennään seuraavaan kysymykseen, eli voisiko teidän mielestänne sen päiväkodin, jota siis Martinlaakson ja Myyrmäen asukkaat tulevat tarvitsemaan, eivätkä niinkään Louhelan asukkaat, niin voisiko sen rakentaa sinne Varian Ojahaan tontille, johon on tulossa yhtenäiskoulu, ja sinne on tulossa Hirveälä ja kerrostaloja. Tarvitaanko tänne niin paljon kerrostaloja, että sinne ei mahtuisi yksi päiväkoti, koska siis meillähän on nytkin täällä paljon kerrostaloja, joissa on myymättömiä asuntoja. Ulla aloittaa. Ei ollut vihreä ja punainen. Ei, nyt ei ole vihreä ja punainen. Nyt sanokaa mielipide siitä Ojahaan tontista ja päiväkodista. Tämä asia on nyt semmoinen, että tähän ei ehkä ihan nyt tässä ja nyt kykene ottamaan kantaa, koska pitäisi nyt vähän katsoa se kokonaisuus ensiksi. Eli vastaus on kyllä nyt tämmöinen punavihreä, että asia pitää tutkia. En kykene vielä vastaamaan. Sama. Tähän kysymykseen ei voi suoraan vastata, koska nyt tässähän törmää parikin intressiä yhteen, kuten siellä Louhelan tapauksessa. Nämä ei ole kovin yksiselitteisiä asioita. Mutta tuo perusongelma on, että meillä ei ole Y-tontteja juuri lainkaan. On sitten kyse Tikkurila tai Myyrmäki. Ja mä oon hirveän tyytyväinen siitä ainakin, että tuo Varia puretaan, se siirtyy Vehkalaan, se on ihan bueno, se on aivan loistava asia. Ja yhtä loistava asia on, että siihen tulee se Ojahaan yhtenäiskoulu, hienoinen, liikuntahalleineen. Tämä kysymys siitä, että jätetäänkö joku kerrostalo rakentamatta, jotta päiväkoti siihen saadaan, niin jos minusta olisi kiinni, niin mä vastaan että kyllä. Tässä täytyy nyt lähteä siitä, että on positiivinen ongelma, että meillä lasten määrä edelleen päivähoidossa lisääntyy ja kunnalla on lakisääteinen niin kuin velvollisuus tarjota niitä paikkoja. Nyt sitten kun mietitään tätä, tämä on ollut vähän poukkoilevaa tässä, että päiväkotihankkeita tulee ja menee ja se on tosi sekavaa. Siinä täytyy niin kuin nyt selvittää, että missä oikeasti mennään. Mutta tässä Louhelassa mäkin olen asunut, Suvelta ostanut yhden asunnon sieltä ja Jyrkiltä Eräkuja Kutosesta, niin tiedän sen louhipuiston merkityksen siinä ja näin. Omat pojat on käynyt sitä Louhelan päiväkotia, mutta nyt kun se tietäen sen tonttitilanteen, mikä meillä on, niin siinä nyt on kuitenkin niin kuin valmis päiväkoti, jota voisi laajentaa julkisten yhteyksien ääressä, puistoon rajoittuen. Ei meillä ole niin kuin paljon sitä parempia paikkoja päiväkodille. No mitä tulee sitten tähän Ojahakaan, niin sitä päiväkotia ei ole niin kuin siihen kaavoitustyön alussa siihen asetettu tavoitteeksi, mutta nythän se lähti uudestaan valmisteluun, että periaatteessa sitäkin voisi harkita. Joo, kiitoksia. Tosiaan tämä Ojahan kaava, olen kaupunkiympäristölautakunnassa ja se palautettiin valmisteluun ja kaupungin hallituksessa tätä samaa asiaa käsiteltiin. Eli siinä se suurin huoli oli se, että kun siihen yhtenäiskouluunhan suunniteltiin, että osa siitä pihasta olisi katolla. Ja tämä oli se niin kuin syy, miksi se, suurin syy, miksi se palautettiin valmisteluun. Nyt musta tuntuu, että aika vaikea ajatella, että siihen mahtuisi se päiväkoti, koska jos ei siihen mahdu sitä koulun pihaakaan. Niin tämä on niin tämä ensimmäinen. Sitten toinen on se, että kun mä sitä kaava-aluetta tuijotin, niin siinä kyllä tosi hienosti niin kuin näkyy se, että kun siinä näkyy meidän vanhat Myyrmäen rakennukset tilavine pihoineen ja sitten oli tämä kulma, missä oli näitä uusia rakennuksia, niin
niin tuli kyllä itsellekin mieleen, että onko niiden ihan pakko olla ihan niin tiiviisti, että voisiko se rakentaminen täällä Myyrmäenkin alueella olla hieman väljempää. Tämmöinen niin kuin ajatus tuli itselle. Ja sitten siinä oli myös sellainen aika iso hiekkakenttä, jonka merkitys jäi vähän niin kuin, se ei ihan selvinnyt täysin. Niin se on tietysti yksi asia, mitä pitää pohtia, että katsotaan, mitä sitten siitä valmistelussa nyt uudelleen tulee. Mutta sitten mitä tulee siihen Louhelan päiväkotiin, niin kyllä mäkin näen sen asian niin, että kun siinä on jo päiväkoti ja on totuttu, että siinä on päiväkoti, niin musta sen laajentaminen ei ole maailman kamalin asia. Vaikka ymmärrän, että siitä lohkaistaan sitä puistoa ja siellä on hienoja vanhoja puita siinä reunassa sillä alueella. Mutta kyllä mä näen sen niin kuin ihan hyvänä vaihtoehtona sen päiväkodin laajentamisen, riippuen tietysti, että miten niin kuin valtava se siitä tulee. Että mä haluan peräänkuuluttaa, kun me rakennetaan mitä tahansa, että me vähän katsottaisiin, että miten se sopii siihen olemassa olevaan ympäristöön ja maisemaan. Että se on musta merkityksellistä. Ja mun mielestä tähän mennessä kaupunki on aika hyvin rakentanut. Aika harva rakennus on sellainen, että sattuu silmään minun mielestä. Yksi päiväkoti se on siellä aika lähellä, siellä onko se Jokiuoman päiväkoti nimeltään, niin se on aika massiivisen näköinen siihen tilaan. Se on hieno, mutta vähän massiivinen. Kiitos. Joo, tässä on iso haaste ja näihin kaavaesityksiin pitäisi perehtyä paremmin, mutta tämä varhaiskasvatuksen hoitopaikat on tärkeitä, mutta myös luontoarvot on tärkeitä. Että kyllä sitä pitäisi säilyttää sitä puistoa. Ja sitten mä mietin sitä, että onko se perheiden intressi, että olisi kamalan isoja päiväkoteja. Että jos sitä laajennetaan, niin sitten sinne tulee hirveä määrä lapsia ja tulee levotonta mahdollisesti. Että sama tästä yhtenäiskoulussa on vähän huolissani, kun sinne tulee 1000 oppilasta ja sitä katolle rakentaminen välituntipiha, niin se on myös vähän semmoinen kysymysmerkki, että onko se oikeasti toimiva ratkaisu. Mutta näitä ratkaisuja pitäisi vertailla ja katsoa sitten, mikä on järkevämpi, missä saataisiin yhdistettyä ympäristöarvot ja sitten tämä päivähoidon tarve. Kyllä mun mielestä voitaisiin jättää joku kerrostalo rakentamatta päiväkodin takia. Että nythän meillä on tosiaan tyhjiä asuntojakin, niin senkin takia. Joo, mä korjaan ja vähän lisään siihen, että siis Ojahaan koulun osalta, kun siellä tosiaan oli tämä välituntikatto siellä ylhäällä, niin me kaupunginhallituksesta se kaava kyllä palautettiin takaisin valmisteluun, että se ei, KH palautti, kaupungin KH palautti. Teiltä se tuli meille ja me palautimme sen, kyllä. Et sitä ei kannata nyt miettiä, että se olisi tällä hetkellä edistymässä, se ei ole. Otetaan tähän semmoinen kevennyskysymys väliin. Leikitään, että vaaleissa ei saisi äänestää itseään. Ketä te silloin äänestäisitte, joko toisistanne tai täällä muita läsnä olevia ehdokkaita tai ihan ketä vaan? Jos ette saisi äänestää vaaleissa itseänne, ketä äänestäisitte? Aloita vaan. No mun täytyy sanoa, että mulla on kehuja näistä kaikista ihmisistä. Mä olen tuon Viilon Mikon kanssa, me olemme yhdessä istuneet tuossa Martinlaakson ja Myyrmäen keskusta-alueiden, mikä lienee kehittämisseurantaryhmässä, silloin kamalan pitkä nimi. Ja tunnen Mikon hyvin ahkerana ja asioihin paneutuvana ihmisenä. Voisin vallan hyvin äänestää Mikkoa, voisin äänestää myös Siriä. Aika lailla samat sanat. Kajarin kanssa minulla on ehkä enemmän tällaisia niin kuin jo periaatteellisia erimielisyyksiä, mutta voisin jopa kuvitella, että ehkä jossakin tilanteessa voisin häntäkin äänestää, aika pieni todennäköisyys, mutta ainakin hän on aktiivinen. Ja Elinan tiedän, en ole niin kuin tavannut ketään niin aktiivista esteettömyyden puolesta puhujaa kuin Elina on. Eli sanoisin, että oikeat tyypit olette kyllä valinneet niin kuin paneeliin nämä minun kaverini, koska kyllä ne aktiivisia ihmisiä ovat. Kiitos.
täytyy sanoa, että kyllähän Vantaan kaupunginvaltuusto on hyvin yhteistyökykyinen, että me pyrimme siellä yhdessä ratkomaan asioita. Sitä ei voi niin kuin kiistää. Mutta ketä tässä äänestäisi? Mulle se on aika helppo, tuolla on Teemu Purojärvi. Häntä ilman muuta. Mutta sitten teistä tasa-arvoisesti ketä tahansa, mutta jos jotain muun puolueen jäsentä, niin kyllä se on myöskin Länsi-Vantaalle henkilö, johon tutustuu 2 lautakunnassa. Kaupunkitilan KH Väijy, sitten lähidemokratian lautakunnassa tuolla alueen puolella, niin Tuomas Vanhanen. Häntä voisin äänestää. Hän on erittäin fiksu nuori mies, mutta täältä ilman muuta Teemu Purojärvi. Joo, kiitos. Kyllähän niin kuin tästä kattauksesta saa ihan hyvän niin kuin länsivantaalaisen ehdokkaan omaan makuun. Mullahan on peräti tämä ongelma, kun mä en ole aluevaaleissa ollenkaan ehdolla, niin mun täytyy siitä niin mä ehkä toi vihreitten tuolta varistosta Olga Gilbert varmaan olisi siihen mun suosikki, ja vihreistä, jos mä en itse olisi, niin kaupunginvaltuusto on varmaan Tuomas Mutanen tuolta Pähkinärinteestä, mutta sitten esimerkiksi mä perussuomalaisista, sori nyt Kaitsu, jos sen Purojärveä mä oon jo suositellut joillekin, ja kukas meillä oli kokoomus paikalla? No kyllä Siri aika kova. Mä mietin, että onko nyt jotain haastajia. Joo, Elina Vasemmistoliitosta. Kenestä tästä voisi, ja Ulla Demareista nyt on se paikallisesti niin kuin selvästi aktiivisin, mutta mä mietin, tuleeko jotain muita suosituksia vielä mieleen. Joo, kiitos. Musta on tosi tärkeää, että länsivantaalaiset äänestää länsivantaalaisia ja myyrmäkeläiset mielellään sitten myyrmäkeläisiä, vaikka olenkin aina ajatellut niin, että mehän teemme tätä työtä niin kuin kaikkien vantaalaisten hyväksi, mutta koska me asumme tietyllä asuinalueella, niin me tietysti tunnemme oman alueemme parhaiten. Ja mun täytyy kyllä sanoa, sori kaverit, vaikka meillä on ihan mahtava valtuusto yhteistyö ja arvostan sitä kovasti ja arvostan teitä kaikkia, niin äänestäisin kyllä ehdottomasti kokoomuslaista oman puolueeni jäsentä. Mulla on ollut tapana siis aikaisemmin, kun en ole äänestänyt vielä itseäni, niin mä olen yleensä äänestänyt kokoomuslaista suunnilleen itseni ikäistä naista, joka sitten mielellään on ollut myös opettaja, niin kuin itsekin. Ja sitten jos sellaista ei ole löytynyt, niin sitten mä oon yleensä vaalikoneesta katsonut sen, voi olla, että se on ollut mieskin, jos se on ollut tarpeeksi lähellä mun arvoja. Mutta meillä on esimerkiksi täällä paikalla Puikkosen Tomi, jota voisin myöskin äänestää ahkerana myyrmäkeläisenä ja yrittäjänä ja varmasti niin kuin alueen asioita ajavana henkilönä. Joo, no ensisijaisesti äänestäisin vasemmistoliittolaista, mutta sitten jos muista puolueista pitäisi äänestää, niin kyllä mäkin länsivantaalaista äänestäisin, niin kuin vasemmistostakin äänestäisin. Te olette kovia nimiä kyllä omassa puolueessanne, että jos mä äänestäisin demaria, niin kyllä mä ehdottomasti Ullaa äänestäisin. Ja vihreistä Mikko olisi kova sana ja Siru kokoomuksesta, että pitää yhtyä siihen, mitä Ulla sanoi, että hyvin on panelistit valittu. Kaikki olette aktiivisia, hyviä tyyppejä. Joo. Vielä toi Tuomas Vanhanen keskusta, niin siihen voi kyllä yhtyä kanssa. Unohdin tässä olisi tuolla Puikkosen. Totta kai Tomppaa pitäisi äänestää täällä. Onko täällä muita ehdokkaita läsnä kuin Puikkonen ja Purojärvi? Niko, nouses ylös. Mä ainakin sut sieltä erotan. Eli siellä on Niko Pitkänen demareista. Olisiko sulla, Niko, joku kysymys näille ehdokkaille? Tuliko vähän äkkiä? Onko yleisöllä, jos annetaan yleisölle hetkeksi mahdollisuus kysyä, niin eikö tuu? Joo, lyhyt kysymys.
Joo, mun nimi on Reijovan ja mä ihmettelen sitä, että täällä puhutaan sitä, että pitää rakentaa lisää, kun nämä vanhatkin kämpät on myymättä. Martinlaaksossa on hyvä esimerkki, sinne rakennettiin paikkakunnan rumin kerrostalo. Kaikki kämpät on yksiöitä ja sitten siellä on muutama iso kämppä ja ne on kimppakämppiä, että se kertoo missä mennään. Me aikanaan nostettiin yksiö 2 kerrosta alempaa, missä vierotettiin lapsia. Nyt me ollaan yritetty vuokrata sitä. Yksikään ehdokas, mikä on tullut, kellään ei ole mitään tuloja. Kaikki on Kelan asiakkaita. Ja ne voi olla sitten ulkomailla tai kotimailla. Sinne tuli yksi tällainen romanityttö, joka on 25-vuotias, joka tarkoituksena on tänä keväänä suorittaa peruskoulun. Ja niin edespäin. Siis, että ei tämä kokoonpano täällä oikein niin kuin onnistu. Ja sitten yksi, joka mä oon kaiken aikaa kalvannut täällä, on tämä Martinlaaksohan on rakennettu aluerakentamissopimuksella. Eli asuntojen hintaan on pantu infra, jonka normaalisti maksaa kunta. Sisäinen ja ulkoinen, toinen maksoi 30 markkaa neliö ja toinen 50 markkaa neliö. Ja se sisälsi muun muassa puistojen rakentamisen, ja gründerit lähti pois ja maksavat rahalla puistojen kunnostamisen. Kaupunki tuhlasi rahat ja puistot jäi rakentamatta. Sitten ruvettiin kaavoittamaan niitä, koska ne ei ole puistoja, vaan pöpelikköjä, eli siis entiselle laiminlyönnille perusteltiin uutta virhettä. Musta tämä on aika luovaa. Tämä oli nyt se lyhyt kysymys. No niin, saitte ehkä tästä jonkun kysymyksen irti. Vastataan, annanko näin? Sulla on siinä mikki, no aloita sitten sillä. Mä en nyt oikein kyllä saanut kiinni, että mikä se kysymys mahtoi olla, mutta kommentoin nyt vähän sitä, että kuten tuossa jo totesin, niin meillä ihmisillä ei ole tällä hetkellä Vantaalla eikä Suomessakaan kovin helppoa, eli se työttömyys on kovaa. Siellä on ihmisiltä viety myös rahaa ja tukia, ja jos työtä ei löydy, niin elämä voi olla hankalaa ja asunnon tarvii silloinkin. Ja myös ne päihteiden käyttäjätkin tarvii sen asunnon, että onneksi meillä on tämä asunto ensin -linja. Herra Martinlaakso kuvasi hyvin sitä tilannetta, missä me täällä oikeasti ollaan. Siis ei tämä alue vedä sillä tavalla kuin pitäisi. Tänne pitää saada mieluummin perheasuntoja, mutta ylipäätään niin kun, kyllä mä alan olla vähän sitä mieltä, että vähän pidettäisiin taukoa tässä asuinrakentamisessa täällä, että rauhoitettaisiin tämä tilanne. Että jos se tämän kaltainen on, niin silloin kyllä tästä vesiperä vedetään. No, aika helppo yhtyä edellisiin puhujiin, hyviä pointteja ja just sitä taukoahan meidän ei tarvitse niin kuin mitenkään aktiivisesti pitää, vaan sitä niin kuin markkinat pitää sitä meidän puolesta. Ei kukaan rakenna asuntoja, kun loppukysyntää ei tällä hetkellä ole. Ja tosiaan niin kuin täällä jotkut on sanonutkin, niin on vielä asuntoja tyhjillään. Mutta nyt täytyy sitten kuitenkin niinku vähän sitä isoa kuvaa, että jos miettii, että näitä alueita tässä 60 vuotta sitten ei ollut, että on ollut populaation kasvua, jonka puitteissa on sitten rakennettu uutta, ja varmaan tästäkin salista moni on jonkun muuttoliikkeen myötä tänne tullut, niin tämä kaupungistuminen nyt tuskin pitkällä tähtäimellä kääntyy, tai ainakin meidän pitää niin kuin kaupunkina ja päättäjinä varautua siihen, että entäs jos kaupungistuminen jatkuu, niin kuin se nyt, en tiedä ketään, joka ennustaisi, että kaupungistuminen yhtäkkiä tässä niin kuin 10 000 vuoden kehityksen jälkeen pysähtyisi, vaikka se nyt tosiaan nyt nämä vuodet tässä on niin kuin yskintää, mutta totta kai sitä, että minkälaista me halutaan, minkälaisia asuntoja, minkälaisia hankkeita kannattaa toteuttaa, niin totta kai siinä niin kuin on miettimisen paikka. Joo, kyllä mä jäin kovasti miettimään sitä. Mä tiedän, että on paljon sellaisia ihmisiä, jotka ajattelee, että kaikki perheet haluavat muuttaa omakotitaloon. Ja on totta, että me tarvitaan paljon omakotitaloasumista, vetovoimaista perheasumista Vantaalle. Mutta mä itse kuulun ehkä siinä mielessä vähän semmoiseen vähemmistöön, että minä en halua perheeni kanssa asua omakotitalossa, vaan minä haluan asua kerrostalossa, aika tilavassa kerrostalossa,
josta mä pääsen palveluiden ääreen ja mun lapset pystyy itsenäisesti kulkemaan ja liikkumaan ja elämään ja käymään koulussa. Nyt mulla katkesi mun punainen lanka tässä asiassa, mutta joo, siis täällä Myyrmäkellähän on aikanaan rakennettu niitä isoja perheasuntoja. Ja mä kyllä toivon sitä, että me rakennetaan tänne kerrostaloihin myös isompia asuntoja. Me tarvitaan niin kuin kaikenlaisia asuntoja. Me tarvitaan niitä pieniä asuntoja, me tarvitaan niitä isoja asuntoja, me tarvitaan omakotitaloasumista, kerrostaloasumista, rivitaloa, paritaloa, townhouseja. Ja sitten mä toivoisin näkeväni myös sitä, että me ei välttämättä aina rakennettaisi yhdelle alueelle vain yhdenlaista asumista, vaan että se asuminen olisi monimuotoista. Meillä on, Myyrmäki on siitä jännä paikka, että meillä on, Martinlaakson kupeessa on tietysti Kivimäki ja Martinlaaksossa itsessäänkin on muutama taloyhtiö siellä lähellä niitä kenttiä. Ja Myyrmäessäkin on ne muutama rivitalo täällä näin. Niin mä en niin kuin näkisi yhtään huonona asiana, että vaikka esimerkiksi tuonne Luhtitielle päin kun lähdetään, niin ei välttämättä tarvitsisi ollakaan kaikki suuria kerrostaloja, mitä sinne tulevaisuudessa rakennetaan, vaan ehkä täälläkin voisi olla vähän monimuotoisempaa se asuminen. Joo, tässä on tyhjennetty pankkia aika hyvin teidän puheenvuoroissa, että me tarvitaan kyllä pitkällä juoksulla tosiaan lisää asuntoja, koska tänne muuttaa koko ajan joka vuosi väkeä. Väkiluku kasvaa koko ajan Vantaalla, että siinä mielessä vaikka nyt on rakentaminen lamassa, niin pitkällä juoksulla tarvitaan. Ja meillä on asunnottomiakin 300 Vantaalla, niin me tarvitaan kohtuuhintaisia vuokra-asuntoja ja sitten asumisoikeusasuntoja ja omistusasuntoja, ihan kaikenlaisia tänne. Ja sitä siisisteyttä ja viihtyisyyttä kyllä pitäisi parantaa. Kyllä se vaikuttaa siihen, että jääkö joku perhe vaikka tänne asumaan, se viihtyisyys ja siisteys. Ja se, että on harrastusmahdollisuuksia myöskin, että ne on myös tärkeitä. Ja on hienoa, että täällä on tulossa tämä uusi kaupunkikulttuuritalo ja sitten muutaman vuoden päästä Myyrmäen urheilutalo, uimahallia korjataan, siis peruskorjataan ja sitten sitä laajennetaan. Se on myös hieno juttu, että tänne tulee kaikenlaista uutta. Joo, kiitos. Annatko ensin Mikolle sen ja sitten sen jälkeen Siri ja sitten Ulla? Mä ajattelin Siriä lohduttaa siinä, että kun sä sanoit jotain, että olet ehkä vähemmistöstä tai jotain, niin me ollaan enemmistössä. Suurin osa vantaalaisista asuu keskustoissa tai erittäin lähellä niiden keskustojen liepeitä, aivan keskustojen vaikutuspiirissä. Sellaisia, jotka asuisi niin kuin useamman kilometrin päässä jostakin keskusta-alueista, niin niitä on loppujen lopuksi tosi vähän. Ja mun mielestä se keskustelu välillä tulee niin kuin sellaista, että jotenkin niin kuin, että vähän sitä esitetään niin, että vain uudet pientaloalueet voi jotenkin niin kuin auttaa meitä tai näin, niin kyllä se iso kysymys, ja kiitos Petterille, joka tätä on niin kuin terottanut monta kertaa, että kyllä se kuntatalouden aivan mittakaavassa niin kuin massiivisin kysymys, ja kaikki muut tulee sitten paljon perässä näin niin kuin asumisen kannalta, on se, että miten meidän keskiluokka, ihan tavalliset ja myös hyvätuloiset viihtyy näissä keskustoissa. Joo, tämä oikeastaan liittyy tähän, mitä Mikko sanoi, tuli mieleen, että tosiaan että pitäisi nähdä paljon enemmän se, että keskustaan sopii ihan hyvin niin kuin kerrostaloasuminen ja korkea sellainen, mutta meillähän menee niin kuin kerroksittain nämä asujamistot tässä. Niin kuin totesit, niin lähellä on omakotitaloalueita, jotka sitten nauttivat ja käyttävät niin kuin keskustan palveluita. Ja Myyrmäelle on käynyt se ja varmasti vähän ehkä Martinlaaksollekin, no ei ehkä ihan siinä määrin, mutta että sellaisesta lähiöstä on vuosien kuluessa kasvanut keskusta-alue, joka tietysti vähän muuttaa sen alueen luonnetta. Mä olin mukana tekemässä yleiskaavaa 3-4 vuotta, kun se valmistui. Ja kyllähän yleiskaava meillä säätelee sitä, että kun meillä on keskusta-alue, niin kyllä sinne kannattaa rakentaa tehokkaasti.
Näin se vaan niin kuin on. Ja vaikka me haluttaisiin sinne ehkä pientaloalueita, mutta siinä ei ole niin kuin mitään järkeä. Eli keskustat aika tehokkaaseen rakentamiseen, jotta meillä sitten se vihreys säilyy myös siellä ympärillä. Vantaalle valmistui viime vuonna vain 1000 uutta asuntoa, ja yleensä meille valmistuu niitä kuitenkin 3-4 tuhatta. Ja viime vuonna aloitettiin vain 400 uutta asuntoa, joka on ihan tavattoman vähän. Ja me ei oikeasti voida mitään sille, että ihmiset muuttavat muualta Suomesta kaupunkeihin, isoihin kaupunkeihin. Vantaa tulee kasvamaan. Meillä on nyt 251 000 asukasta. Ja muutama vuosi eteenpäin niin meille tulee vuodessa semmoinen 3-4 tuhatta uutta asukasta lisää. Eikä me voida mitään rajoja kiinni laittaa. Ihmiset haluavat asumaan tänne. No, miten me saataisiin tästä vetovoimaisempi tästä Myyrmäen alueesta tai Länsi-Vantaasta myöskin semmoisille niin sanotuille hyville veronmaksajille, eli keskituloisille työssä oleville ihmisille. Onko teillä tähän jotain taikasauvaa? Aloitetaan vaikka Mikosta, kun Mikko kerkisi ensimmäisenä. No joo, mä oon keskituloinen ihminen ja mä pidän tätä ihan vetovoimaisena. Ja minkä takia? Mä oon tosiaan 2 lasta täällä kasvattanut. Kaikki palvelut on tässä kävelymatkan äärellä, kaikki harrastukset. En tiedä, onko sellaista kovinkaan monessa paikassa PK-seudulla, niin kuin, joka on samalla yhtä tämmöinen niin kuin luonnonläheinen. Siinä nyt on yksi syy. Mä oon töissä 3 kilosan päässä. Se on yksi tosi tärkeä syy itse asiassa niin kuin se, että vaikka tämä nyt ei omaa työpaikkaani koske, niin yhä enenevässä määrin tämmöiset niin kuin valkokaulustyöntekijät, sellaiset, jotka voi valita, että missä on töissä, niin niillä on heillä, että missä he haluaa asua tietenkin, mutta myös niillä yritysten sijoittumispaikoilla on enenevässä määrin merkitystä sillä, että heidän työntekijöitä haluaa asua sillä seudulla tai vähintäänkin niin kuin käydä siellä ja liikenneyhteydet toimii sinne. Tässä jotkut paikat, esimerkiksi Leppävaara on varmaan niin kuin vuosien varrella pärjännyt meitä paremmin, mutta joo, nämä on niitä syitä, miksi mä oon täällä viihtynyt, eikä mulla ole mitään mielenkiintoa muuttaa pois. Ja tämä tämmöinen, että niin kuin miten tästä nyt saataisiin jotenkin. Kyllä meillä on hyviä veronmaksajia täällä nytkin. Me toki tarvitaan niitä enemmän ja tosiaan se 5-portainen suunnitelma, jonka mä johonkin kirjoitan jossain vaiheessa, niin nämä vetovoimahankkeet ja paikkojen kunnostaminen ja kaikki tämä liittyy siihen. Kiitos vielä tästä törkeän korkeasta rakentamista. Jos tuossa myyrmäkeläistä galluppia tehdään tuosta keskustasta, niin kyllä se selkeän tuomion saa ja se saa sen myös minulta. Tuommoista ei pidä enää rakentaa. Olkoon se viimeinen kerta Vantaalla, kun tehdään tämmöistä keskittymää. Ihmiset ei pidä tuollaista asumista. Eivät ne mene kaupaksi tuo asunnot. No miten me vetovoimaa saadaan aikaan? Tätä on tutkittu. Ykkösvetovoimatekijä vantaalaisille on lähiluonto. Sitä ei saa tärvellä eikä nyrhiä. Toinen asia on, meillähän on vetovoimaiset isot pientaloalueet. Tikkula Hiekkaharju on valtaisa, se on Suomen suurin. Korson pientaloalueet, Rekolat, nämä on valtaisia pientaloalueita. Niitä ei saa nyrhiä. Sinne ei saa lyödä kerrostaloja. Siitä on pidettävä nyt huolta. Länsi-Vantaalla on kaavoitettava myös pientaloalueita. Niitä on kaavoitettukin. Katriinabergiin tulee komea pientaloalue. Toivottavasti rakentaminen ylipäätään saadaan tässä vauhtiin. Täällä on paljon tuommoisia plänttejä, esimerkiksi Vapaalan nurkilla, jotka vaan odottavat sitä rakentamista. Luhtitalojen tilalle ei saa tehdä kerrosta. Varisto on pientaloalue, sillä siisti. Meidän on ymmärrettävä, että täällä on keskusta-alueita, mutta sen lisäksi täällä on liepeillä pientaloalueita. Näin tämä niin kuin toimii. Tämä on monikeskuksinen kaupunki. Meidän ongelma on se,
että oikeastaan yksikään keskus Tikkurilaa lukuun ottamatta ei tällä hetkellä ole niin sanotusti vetovoimaa. Minä ja Mikko astutaan näillä kulmilla mielellään. Mäkin haluan olla puolessa välissä. Mä pääsen Helsinkiin ja lentokentälle. Se riittää mulla. Silloin Tikkula Myyrmäki on mun ykkösalue, olleet aina täällä. Mutta se on 1000 taalan kysymys, kuinka me kehitämme nämä keskustat. Siihen liittyy niin moni asia, mä en vitsi alkaa sarratakaan niistä nyt. Joo, ensinnäkin me tarvitaan kaikenlaisia ihmisiä tänne ja ihan ihmisoikeuksien vuoksikin ne kaikilla on oikeus asua Vantaalla. Että mä en oikein tykkää siitä termistä hyvä veronmaksaja. Kaikki maksaa veroja. Ihan kaikki me maksetaan veroja ja työttömäthän maksaa vielä enemmän veroja monet kuin suurempia palkkoja saavat niin kuin prosentuaalisesti. Samoin eläkeläisetkin maksaa, itse kun on työkyvyttömyyseläkkeellä, niin mä maksan 18% veroa. Ja jos se olisi palkkatuloa, niin mä maksaisin paljon vähemmän veroja. Mutta kaiken tuloisia ihmisiä me tänne tarvitaan. Me tarvitaan myös niitä keski- ja suurituloisia tänne, ihan se on totta. Ja meidän pitää saada tänne enemmän kaikkea kulttuuria ja taidetta ja sit pitää olla riittävästi kouluja ja päiväkoteja, että perheet voi asua täällä. Ja kyllä ne suurituloiset tarvii myös niin kuin kaupunkien ja hyvinvointialueidenkin palveluita. Että justiin tosi hyvä, että täällä on kaikenlaiset palvelut. Se pitää säilyttää se periaate, että täällä olisi kaikenlaista. Ja itsekin tykkään tästä luonnon ja palveluiden yhdistelmästä, että luonto on tosi lähellä. Meidän vieressä on tämä Mätäjoen luonnonsuojelualue. Ja se on tosi hienoa, että pääsee luonnossa liikkumaan ja palveluiden piiriin samalla. Ja sitten kun esteettömyydestä puhutaan, niin on hienoa, että tänne menee tämä rata, niin kuin Myyrmäkeen, mutta kaikkialla Länsi-Vantaallahan ei mene rataa. Ja se on totuus, että bussiin sä et voi yksin mennä, mutta junaan sä voisit mennä lähijunaan tuolla sähkömopolla ihan yksinäs, mutta sitten sinne bussiin pitää olla aina joku, joka nostaa sen luiskan. Avustaja pitäisi olla mukana, niin siinä mielessä siinä on iso ero, että meneekö raiteet vai meneekö bussiin. Kiitos. Annatko Sirille seuraavaksi ja sitten Ulla? Kiitos. Joo, täällä kollega vieressä kertokin näitä Myyrmäen alueen vetovoimaisia asioita, mikä minutkin on täällä pitänyt ja mun perheen, mutta mä haluan nostaa tässä nyt ehkä esiin sen sitten, että miten me saadaan ne muutkin ihmiset ymmärtämään, että miten hieno paikka tämä on. Niin viime vuonnahan vietettiin Vantaan 50-vuotisjuhlia ja itsekin vietin siinä sitten samaan aikaan näitä juhlia yhdessä Vantaan kaupungin kanssa ja päätin jo juhlavuoden alkaessa, että otan irti kaiken, minkä voin Vantaan kaupungin tapahtumista. Ja itse tietysti käyn tällaisissa ulkoilmatapahtumissa ja kävinkin paljon, niin tähän niin kuin liittyen se, että miten me tätä kaupunkia ikään kuin markkinoidaan, me tuodaan sitä esiin. Niin viime vuosi oli niin kuin hieno esimerkki siitä, että miten tapahtumien Vantaa näkyi ja kuului ja ihmiset näki, että hei, Vantaalla tapahtuu oikeasti tosi hienoja asioita. Että se oli niin kuin brändätty hienosti ulospäin ja mun mielestä sellaista me tarvitaan tänne. Ja nyt sitten meidän uusien kulttuuritalon ja opistotalojen käyttöön liittyen, niin tämmöistä brändäystä mun mielestä tarvitaan. Ja sitä maineen nostoa. Edelleen niin kuin aikaisemmassa puheenvuorossa puhuin sitä, että meidän täytyy niin kuin tuoda esiin niitä hyviä mainetekijöitä. Sitten täällä mainitaan luonto ja on ihan niin kuin totta, että myös vaikkapa kansainvälisesti, niin luontohan on sellainen asia, joka vetää. Ja tämäkin voisi olla sellainen asia, mitä me voitaisiin täällä meidän alueella hyödyntää enemmän. Meillä on hieno iso alue Petikko tässä lähellä. Meillä on pieniä lähimetsiä, meillä on tuo Pururadan alue, meillä on joki virtaa tässä lähellä.
Ja nämä alueet on sellaisia, että niihin voisi viedä vaikka ulkomaalaisia turistejakin lähiluontoa ihmettelemään, nimittäin sitä ei ole niin kuin monenkaan maan tämän koko luokan kaupungissa tai kaupungin liepeillä. Joo. Siis ihmisellähän käy niin, että kun se muuttaa Vantaalle, niin silloin se hoksaa, että miten hieno paikka tämä onkaan. Ja jotenkin meillä on yhä tuolla ulkopuolella semmoinen kummallinen niin kuin huono maine, ja me ei ainakaan nyt itse saada niin kuin edesauttaa sitä, että sellainen leviää, koska Vantaa on ihan mielettömän hyvä paikka asua. Mä olen muuttanut tänne tasan 30 vuotta sitten, vuonna 1995, enkä mä täältä muuttaisi pois. Mä olen kasvattanut täällä 3 lasta. Meillä on loistavat koulut, aivan loistavat koulut Myyrmäen alueella. Meillä on Vaskivuoren lukio, meillä on tuolla niin kuin yksi Suomen parhaista ammatillisista oppilaitoksista, eli Merkurian kauppaoppilaitos. Ja siellä niin kuin tehdään tosi hyvää työtä Martsarin lukion kanssa, esimerkiksi kaksoistutkinnon osalta. Meillä on täällä mahtavat niin kuin harrastusmahdollisuudet. Ja tässä jo monta kertaa mainittiin luonto. Meillä on luonto niin kuin kaikilla ihan vieressä. Siellä on varmaan niin kuin jokainen pääsee alle kilometrin matkalta, niin on jo puistossa tai metsässä. Joukkoliikenne on hyvää. Niin kuin, mutta täytyy sanoa, että mä en keksi oikein mitään, mikä täällä oikeasti on huonosti. Et turha meidän niin kuin missään surussa täällä kylpeä, vaan ollaan niin kuin ylpeitä tästä meidän kaupungin osasta ja kaupungista. Niin silloin kaikki muutkin voi olla siitä ylpeitä. Kiitos kyllä. Ulla Silmessä oikeasti täällä on kiva asua. Mäkin olen asunut vuodesta 1961 5-vuotiaana. Muutin tänne. Mutta joskus mua vähän hämmentää tämä vantaalainen asenne siitä, että vuorotellen poliitikot toistaa sitä, että ei pidetä sanaparista hyvä veronmaksaja. Mä rakastan heitä. Meidän pitää saada tänne yrityksiä, jotka maksavat veroja. Ja ihmisiä, jotka maksavat veroja. Ja sitä kautta me pystymme pyörittämään tätä helakaupunkia. Esimerkiksi juuri kouluja, päiväkoteja, korjaamaan uimahalleja. Jos meillä ei ole veronmaksajia, sitä polkkaa ei pyöritetä pätkääkään. Mä rakastan sanaparia. Hyvä veronmaksaja on se kuka tahansa tai sitten yritys. Mutta se ei tarkoita sitä, että hyljeksitään muita. Hyvät veronmaksajat tukee muita. Semmoista se vain on. No nyt kyllä pakko kommentoida, koska perussuomalaisilla taitaa nyt olla melkoista kaksoisviestintää. Jos te kävelette tuohon Paalutorille, niin juuri kun siitä tulin, niin siellä luki erään perussuomalainen vaalimainoksessa, että verot ovat varkautta. Niin nyt kun mä Kai Arja kuuntelen, niin en oikein tiedä, että mikä täällä nyt on perussuomalaisten totuus niin kuin veronmaksajista ja yleensäkään veroista. Pakkohan tähän yksinkertaiseen kysymykseen on vastata. Että kyllä, rakastamme veroja. Tämä yksittäinen henkilö saa mainostaa mitä haluaa. Hän on yksityisyrittäjä. Ehkä häntä on verotettu jossain kohdin kohtuuttomasti. Tai ehkä hän kokee niin. Me emme niin hirveästi ohjaile meidän ehdokkaiden mainostamista, koska meidän puolueessamme ei ole politrukkeja. Piste. Teidän puolueessa ei ilmeisesti ole myöskään ryhmäkuria, mikä on kaiketi aika monella muulla puolueella kuitenkin olemassa. Mutta tässä nyt... Esimerkiksi Ratikassa ainoa ryhmäkuri oli meillä. Ainoa ryhmä, joka piti sanansa. Ratikan suhteen oli nyt ei mennä raitiovaunuun, ihan oikein. Ei, mutta se on varma. Mutta nyt me suljemme raitiovaunun kokonaan pois tästä keskustelusta. Siksi, koska minulla on tämä mikrofoni ja minä sanon niin. Ratikka ei kuulu tähän tilaisuuteen. Meillä on juna ja busseja. Maine tuli esiin tässä nyt jo muutamaan kertaan. Onko teillä jotain keinoja, jolla me saataisiin myyrmäkeläiset
olemaan mollaamatta itse tämän paikan mainetta. Mua ainakin on surettanut kovasti se, että noissa Myyrmäki-ryhmissä Facebookissa jatkuvasti täällä asuvat ihmiset tuo esiin, kuinka hirveä paikka tämä asua, kuinka täällä on turvatonta ja täällä on rikollisia ja koko ajan muka palaa jossain joku roskis ja pommeja räjäytellään. Eikä se ole totta. Ei täällä koko ajan räjähtele eikä täällä kaikki roskikset pala, mutta jotkut kokee, että heillä ei ole sitä turvallisuuden tunnetta, niin miten sitä tunnetta voitaisiin lisätä? Nyt mä en nähnyt, kumpi teistä viittasi ekaksi, niin annetaanko, lähdetään tuolta, mennään järjestyksessä. Lyhyesti. Joo, tässä tarvittaisiin myös sitä viestintää kaupungin puolesta, että tuotaisiin oikeasti esille niitä hyviä puolia, mitä täällä on asua. Että semmoinen viesti leviäisi kaikissa somekanavissa ja lehdissä ja näin, niin ehkä se vaikuttaisi ihmisten turvallisuuden tunteeseen, jos he saisivat tämmöisiä positiivisia viestejä. Kerrottaisiin, mitä kaikkea hyvää tänne on tulossa ja sitten myös sitä, että mitä ihmisten pahoinvoinnin suhteen tehdään kaupungin ja hyvinvointialueen välistä yhteistyötä, niin siitäkin olisi hyvä kertoa. Se vaatii sitkeätä työtä, että me saadaan sitä pahoinvointia ja eriarvoisuutta vähennettyä. Me tarvitaan niitä työpaikkoja, mistä on paljon puhuttu, että työttömyys saadaan alaspäin ja näin. Niin myös se, että ihmisten oma pahoinvointi vähenee, niin se tuo heille sitä turvallisuuden tunnetta, että he voi itse paremmin, niin sitten he kokee myös ympäristönsä viihtyisemmäksi. Että tarvitaan monen tahon yhteistyötä ja sitä positiivista viestintää. Joo, tämä on ikävä ilmiö, jonka itsekin on huomannut ja jotenkin ajattelen itse niin, että kun on ongelmia tai joku harmittaa, niin sehän on tietysti ihan hyvä tuoda esiin. Enemmän tietysti itse kannatan sitä, että tuodaan niitä hyviä asioita esiin ja vedetään niin sillä hyvällä sitten sitä niin kuin negatiivista energiaa puoleen, mutta sit jos se ongelma tuodaan esiin, niin sit olisi kiva, että sillä olisi myös jonkunnäköinen ratkaisuajatus. Tai pyrittäisiin edes miettimään, että mitkä ne ratkaisut sille asialle on. Ja sitten on tosi kurja tämä turvattomuuden tunne. Mun täytyy sanoa, että mä en itse ikinä ole kokenut oloani turvattomaksi, mutta se varmaan liittyy siihen, että tämä on mun koti. Ja tämä on niin kuin jotenkin, jokainen kulma on niin tuttu, että mä en osaa pelätä täällä. Ja toisaalta en liiku tässä keskustan liepeillä iltaisin, vaan olen siellä vanhassa Myyrmäessä kotona tai jossakin muualla. Mutta on niin kuin väärin. Tiedän esimerkiksi naapurustosta lapsia, joilla olisi harrastus Myyrmäkitalosta, että jos ei uskalla tulla Myyrmäkitaloon harrastamaan tai ei voi tullakaan enää pyörällä, koska se pyörä varastetaan tai aikuiset öykkäröi tuossa kulmalla, niin se ei ole niin kuin tietenkään niin kuin sopivaa ja siihen täytyy yrittää löytää niitä ratkaisuja. Ja meillä on tehty erilaisia aloitteita valtuustossa asiaan liittyen ja viime valtuustossa jätettiin porvariryhmän kanssa, tai porvariryhmä jätti aloitteen tämän tai keskustojen alueen turvallisuuden lisäämiseksi niin, että saataisiin sitä vartiointia lisättyä alueilla. Mutta ei siitä sen enempää. Joo. Tämä on niin kuin hankala kysymys, koska on aina niin kuin heitä, joille kaikki asiat on niin kuin vaikeita ja aina tavallaan tartutaan niihin negatiivisiin ja jäädään niin kuin vellomaan siihen negatiiviseen tunteeseen. Mutta nyt tässä meidän kysymyksessä menee tämä kaksi asiaa, että oli tämä miten me tästä alueesta puhutaan ja miten siihen turvattomuuteen pitäisi niin kuin suhtautua. Niin kyllä meillä on valtuustossa kova halu ja ihan varmasti sit uudessakin valtuustossa kova halu siihen turvallisuusasiaan puuttua monin keinoin. Se on niin kuin vaikea kysymys, että kuinka tietysti meillähän on ihan tilastoa siitä, että Myyrmäessä on tapahtunut rikoksia enemmän kuin muualla, että se ei ole pelkästään sit tunne. Tähän
ennen kuin Mikko jatkaa, niin sanon sen, että täällä ehkä tapahtuu enemmän rikoksia kuin muualla, mutta täällä asuu enemmän ihmisiä kuin muualla. Et ehkä se tilasto ei kerro ihan kaikkea. Kyllä, sä oot ihan oikeassa. Näin on. Ja missä on enemmän ihmisiä, niin se on ihan selvää, että siellä myös tapahtuu enemmän. Ja sitten se, että eihän ne, niin kuin sanoin tuossa alussa, niin omiin silmiin ne eivät niin kuin hypi. Joo, ja kyllä niin kuin tilastojen perusteella ne, mitä me ollaan nähty, niin on ne myös niin kuin oikeasti Myyrmän osalta huonoja, että ei sitä pidä, niin kuin, tai Myyrmäkin on yksi niitä huonoja paikkoja, mutta ei se ole todellakaan niin kuin PK-seutulaisittain tai suomalaisittain mitään niin kuin semmoista erikoista. Semmoinen pahoinvointi, mikä ilmenee monissa kommenteissa ja kysymyksissä ja semmoinen osattomuuden, ulkopuolisuuden tunne, sehän täytyy ottaa ihan tosissaan, koska se kertoo jostain, mutta, ja se kertoo niin kuin laajemmasta yhteiskunnasta ja sen tilasta. Toki se kertoo myös paikallisista asioista, ja niistähän me ollaan nyt kohta 1,5 tuntia juteltu, että mitä pitäisi tehdä. Mutta tähän spesifiin kysymykseen, että miten sitä negatiivista puhetta saisi pois, mä jotenkin en niin kuin ajattele, että se pieni joukko, jonka kokee tarpeen pitää nimenomaan semmoista negatiivista ääntä, niin ei se ehkä niin kuin lopu kauhean herkästi, mutta jos sen tasapainoksi saisi enemmän sellaista niin kuin positiivista puhetta, positiivisia foorumeja, niin kuin esimerkiksi tämänkaltaisia, ja sellaista missä pääsisi niin kuin paremmin päättäjät, kaupunki, asukasaktiivit jotenkin niin kuin vuorovaikuttamaan sillä tavalla, että se semmoinen niin kuin noi somepalstat, ne jotenkin kärjistää ja se vuorovaikutus ei siellä oikein toimi. Itse ainakin mun olisi semmoinen niin kuin jotenkin haave, että se tästä paranisi, mutta en tiedä mikä se foorumi tai taho nyt voisi olla, joka sitä fasilitoisi. Se on itse asiassa jossain määrin mukana noissa Vantaankin ohjelmissa, mutta sitten esimerkiksi just tämän kaltaiset tilaisuudet, ja kiitos muuten siitä, että tämmöinen järjestettiin, niin olisi mun mielestä tosi hyviä semmoisia sillanrakentajia. Joo, kyllä. Tämän tyyppistä lisää. Eli siis kysehän on osallisuudesta. Silloin kun ihminen osallistuu, hän kokee kuuluvansa johonkin ryhmään tai suurempaan, ja sitä kautta ihminen kokee turvallisuuden tunnetta. Tuo kysymys siitä, että miten esimerkiksi estetään sitä, ihmiset eivät tuo ulos sitä pahoinvointia, niin voidaan myös ajatella näin, että ehkä se on hyvä, että on jonkinlaisia kanavia, että tuodaan ulos sitä pahoinvointia puhumalla, ei mättämällä niin sanotusti. Ja jospa se helpottaa jonnekin ihmisen oloa sitten. Ja sitten toisaalta on jonkinlaisia laajemman pohdinnan paikkoja. Kun kuullaan, mitä ihmiset somessa kertovat, niin voidaan käyttää näitä sitten jopa hyväksi sitten päätöksenteossakin. Mutta hyvin vaikeasta kysymyksestä nyt on kysymys suoraan sanoa, että ei tähän mitään tyhjentävää vastausta voi antaa. Tai ainakaan minä en siihen pysty sitä antamaan. No ilman muuta sellaisiin asioihin pitää puuttua, mitkä aiheuttavat ongelmia. Eli kyllähän ne tällä alueella tällä hetkellä on päihteiden käyttö ja ne on erityisesti niin kuin huumeet. Ja silloin meidän pitää kyllä tehdä sitä yhteistyötä myös se Vantaan ja Keravan hyvinvointialueen kanssa siinä, että minne me sitten sijoitamme näitä palveluita, joita päihteiden käyttäjätkin tarvitsevat. Ja sanon tässä nyt korostetusti, että he tarvitsevat palveluita ja ovat niihin oikeutettuja ja niitä palveluita pitää olla. Ja sitten on semmoisia pieniä asioita. Olen nyt muutaman kerran maininnut tämän siisteyden. Oikeasti on kuntoon laitettavissa, kunhan vain on tahtoa ja halua. Samoin kunnossapito ja se, mikä Myyrmäessä aiheuttaa erityisesti vanhoille ihmisille vähän turvattomuutta, on tämä holtiton ajaminen näillä autoilla. Eli kyllä meidän nyt pitää niin kuin vaatia se, että, tai olen sitä yrittänytkin tässä vaatia, mutta kun saa ilmeisesti koko ajan aika paljon vahtia asiaa, että tämän keskusta-alueelle niin kun on liikennesuunnitelma siitä, että kuinka täällä niin kuin saa ajaa
koska joku ajaminen on sallittua ja toiset sitten ei. Niin sellainen me täällä tarvitaan. Sitten me tarvitaan oikeasti sitä ennaltaehkäisevää työtä, että ihmiset eivät niin kuin putoa tästä elämän kelkasta, koska sekin on kaupungissa aika helppoa. Ja täällä jo kerrottiin se, että taisi juontaja mainita, että me ollaan iso alue. Myyrmäen suuralue on Vantaan suurin suuralue. Meitä on yli 60 000. Muistakaa se. Se on isompi alue kuin moni suomalainen kaupunki. Ja pelkästään Myyrmäen kaupunginosassa on 20 000 ihmistä. Niin kyllä myös sitten ongelmia tulee, kun ihmisiä on paljon. Ei niitä voi välttää. Ja kyllä tuossa varmaan yksi kohta on, mille pitäisi oikeasti ja pikaisesti tehdä jotakin, kunhan vaan omistussuhteet ja muut menee kuntoon, niin on tuo Liesikujan parkkitalo, joka näyttää aiheuttavan myös niin kuin pulmia. Mutta en minä ole Myyrmäen suhteen ainakaan toivoton. Tämä on mun mielestä niin kuin mielettömän hyvä paikka asua ja täällä on niin kuin kaikki mahdollisuudet. Ja kun mä nyt teitä katson, niin kun te olette tänne tulleet, niin ilmeisesti tekin olette kuitenkin pääsääntöisesti ihan tyytyväisiä. Aina meillä on jotakin pikkuasioita, joka jurppii, mutta isot asiat on kuitenkin kunnossa. Tähän olisi hyvä lopettaa, mutta Siri pyysi vielä pientä puheenvuoroa, niin suotakoon se hänelle. Joo, Ulla puhui tästä siisteydestä ja tästä kunnossapidosta, niin se liittyen siihen, että me ollaan tosiaan suurin alue, täällä on eniten asukkaita, niin se täytyy näkyä siellä päätöksenteossakin, ja me ihan varmasti kaikki niin kuin länsivantaalaiset ehdokkaat halutaan, että nyt tulevalla valtuustokaudella sitä katsetta käännetään tänne Länsi-Vantaan suuntaan, ja erityisesti Myyrmäkeen jo ihan sillä perusteella, ja tietenkin siis lähialueille, ihan sillä perusteella, että täällä on eniten vantaalaisia. Kiitoksia. Nyt meillä on ollut tässä aika pitkä jo tovi, mutta Elina Iialainen haluaa vielä kysyä jotakin tai sanoa. Punavihreä kysymys. Tulisiko Vantaan kaupungin osallistua esimerkiksi sosiaalisessa mediassa käytäviin keskusteluihin? Punainen ei ja vihreä on kyllä. Saat. No joo, tässä tullaan nyt niin kuin kaupungin resursseihin ja näin, niin kaupungilla on tosi paljon erilaisia vuorovaikutuskanavia, on kyselyt, lukekaa Suven pääkirjoitus tuosta MYT:stä, niin siinä kerrotaan näistä kaupunkiympäristön prosesseista ja näistä. Meillä ei vaan niin kuin ole niitä ihmisiä, eikä nyt tehtäisikö tästä nyt budjettiehdotus, että 5 sometyöntekijää nyt sitten viettämään päivänsä vantaalaisissa someryhmissä, niin sen takia nyt niin kuin punaista, jos nyt näin piti valita. Joo, siis tämä on sellainen kysymys, mitä mä oon itsekin joskus miettinyt, että olisihan se ihan mahtavaa, jos edes näissä suurimmissa niin kuin keskustojen ryhmissä olisi edustaja, joka voisi ottaa niin kuin kantaa, että se olisi tietynlaista sellaista niin kuin palautepalvelua, mutta juuri niin kuin Mikko tuossa sanoi, niin kyllä se on aikamoinen resurssikysymys ja meillähän on semmoinen toimiva niin kuin palautepalvelu olemassa kaupungilla, mutta siis sehän ei toimi sen takia, että siinä ei ole resursseja. Tämä on niin kuin yksi sellainen asia, mihin mä haluaisin kiinnittää niin kuin jatkossa huomiota, että jos me asukkaina annetaan palautetta kaupungille, kun minusta tämä liittyy niin kuin samaan teemaan, niin siellä pitää olla niin kuin sen verran sitä budjetointia, että asukkaille vastataan ja että sitten niihin, että täällä on nyt kaatumassa puu tai täällä on nyt kuoppa maassa, että se on vaarallinen, niin sitten siihen reagoidaan niin kuin mahdollisimman nopeasti. Että tästä voidaan katsoa Helsingistä esimerkiksi malli, että siellä tämä palautepalvelu toimii paljon paremmin. Joo, nyt mä pyydän, että vastaatte kaikki niin lyhyesti kuin osaatte. Joo, munkin mielestä asukkaiden pitää voida antaa palautetta ja heitä pitää kuunnella ja myös asukkaiden olisi hyvä tietää, että meihin luottamushenkilöihin päättäjiin voi myös ottaa yhteyttä. Varmaan osa asukkaista ottaakin aktiivisesti yhteyttä, mutta vielä enemmän niin kuin haasteista ja hyvistäkin puolista, niin kerrottaisiin niin kuin myös muualla kuin somessa. Ja sitten siitä
läsnäolosta, niin resurssikysymys se tosiaan on, mutta Vantaan kaupungillahan on oma somekanava, niin siellä jos tulee kommentteja, niin olisi kyllä tärkeää, että kaupunki vastaa. Ja olisi tärkeää, että me luottamushenkilöt ja asukkaatkin niin jaettaisiin ja kommentoitaisiin niitä julkaisuja, mitä kaupunki siellä tekee. Ja sitä keskustelua sillä tavalla heräisi, että kaupunki on tehnyt julkaisuja, siitä sitten keskustellaan esimerkiksi, koska resursseja ei ole kaupungilla seurata kaikkia kanavia. Ja toive oli lyhyesti. Mä oon ollut nyt kaupunginvaltuutettuna vuodesta 2013 ja mun periaate on koko ajan ollut se, että mä yritän olla aktiivinen kaikki nämä valtuustokaudet. Eli minä en innostu vasta vaalien alla ja yritän sen myötä myös jakaa erinäköisissä kaupunginosaryhmissä muun muassa tietoa kaavoituksesta, koska yleensä käy niin, että ihmiset tajuavat, että joku kaava on tulossa niin aivan liian myöhään, kun niihin pitäisi kyetä vaikuttamaan jo siinä vaiheessa, kun kysytään vasta mielipiteitä. Ja se on niin kuin se, missä myös joka ikisellä kansalaisella olisi parannettavaa. Eli yritän ainakin omalta osaltani niin kuin tuoda niin kuin, tai olen tuonut kaikkien näiden vuosien aikana niin paljon kuin vaan mahdollista, niin ihmisille myös tietoa. Yritän kirjoittaa sen vielä varsinkin kaavojen ja tiedottamisen osalta hyvin neutraalisti, että ihmiset voivat niin kuin itse sen mielipiteensä sitten muodostaa. Mutta se on oikeastaan meidän kaikkien työtä. Joo. Iilo totesi hyvin, että mikä se semmoinen kaupunki on, joka keskustelee. Kyllähän se on aina ihmistä kyse ja se on resurssikysymys. Mutta tietenkin se olisi hyvä, jos semmoinen resurssi olisi. Mutta mitä Nykyri tuossa sanoi, hän on siinä mielessä oikeasta. Olisi se hyvä, että Vantaallakin äänestäjät ottaisivat suoraan yhteyttä aina päättäjiin. Okei, tämä muuttovoittoinen kunta on ollut aina ja muuttajat on vähän etäällä päättäjistä, mutta rohkea rokan syö, eli ottakaa aina hihoista kiinni kenestä tahansa meistä. Kiitos. Tässä yhteydessä voisi sanoa, että yleensä kaupunginvaltuutetuilla on sellainen sähköposti, joka on etunimi.sukunimi@vantaa.fi. Niin laittakaa sinne viestejä. Kiitos teille, hyvä yleisö. Kiitos Elina Nykyri, Siri Ahokas, Mikko Viilo, Kai-Ari Lundell ja Ulla Kaukola. Nyt meidän osalta tämä tilaisuus on ohi. Ratikasta ei tänään puhuta Ratikka tässä. on jo päätetty. Joo. Mutta kiitos kaikille ja erityisesti Vandasille.